Hei ja tervetuloa taas uuden Case-kalenterit luukun pari. Tänään on 16. päivä joulukuuta. Toivottavasti teillä on ollut mukava päivä tänään. Eilen availtiin vähän erikoisia skinejä. Siellä oli nimittäin pari pinkkiä, oli vähän liilaa. Ja Operation Bravo-laatikko palveli taas. Yllättävä hintalappu sille Statrack kultaisella Mac-kympillä. Reilu pari kymppiä siitä tuli profiittia, joten eilen käytännössä oltiin profitilla se päivä, koska niistä laatikoista en ollut juurikaan maksanut. Joten katsotaan, jatkuisiko se tuuri myös tänään. Me avataan nimittäin kirjo kolmosia ja me avataan myös Operation Wildfire Boxeja. Näitäkin on jonkun verran pyydetty. Aloitetaan kirjo kolmosesta. Ja jummi ja jammi, miten mä en olekaan näitä hirveästi availukkaan? Tähän on oikeasti, tää on ihan solidi keissi. Tietysti muistan varsin hyvin tämän katkaistun haulikon, nimittäin Fubarin täältä. Näitä on tullut tässä vuosien saatossa muutama hassu avattua. Tämmöistä en haluaisi tänä jouluna kyllä saada. Enkä kyllä tätä saakeli Sigiä Atlasta. Nimittäin, mitäs muuta hienoja helmiä täältä löytyy, no vaikka tupla beretatiota, jota en nyt hirveästi halua, vaikka tupla beretat onkin nykyään ihan varteen otettava pistooliosto. Ja sitten on tietysti G3SG1, josta mä taisin kysyä itse asiassa, oliko toissa päivänä, että millä nimellä te kutsutte tätä, niin jotkut sanoo tätä Gesariksi, joka oli niinku kaikista kamalin nimi, mitä tälle voi oikeasti kuvitella, mutta se oli myös joku sellainen nimi, minkä mä olisin voinut kuvitella itse tälle kehitteleväni. Ja Gesari, it is. Tästä eteenpäin mä kutsun tätä ehkä mahdollisesti Gesariksi, ja tää on aivan vastenmielinen skini myöskin. Ja sitten tää tulee tietysti tähän Negevistä paljon huonompaan versioon, eli M249 skini. Eikä siinä, täältä me halutaan luonnollisesti, halutaan tämä tulijumala. Todella, todella tyylikäs skini, ja etenkin nyt kovassa huudossa, koska Silu M4 rokkaa tänä päivänä ihan uudella tavalla. Ja sitten tää tulee tää Anubiksen armors, joka on todella tyylikäs, mutta se on Bebe Bison, joka takia tämän aseen tai tämän skinin hintalappu on todennäköisesti yllättävän pieni. Täällä on myös poikkeuksellisen siisti umppi. Ja sitten P250, ja sitten on tietysti joku saakelin papuka ja parvi auki. Mut kun te tiedätte, ihan niinku joka ainoa päivä, me halutaan kaikki muu kuin se sininen, joten aloitetaan kirjo kolmosella. Näitä me ei ollakaan vielä availtu, ja me aloitetaan heti ihan täydellisesti nimittäin. Sieltä tulee violetin pohjan itemi, ja se on CZ75 punahaukka. Okei, erittäin hyvä alku. Tää on ollut kyllä ennätys case-kalenteri siinä mielessä, että me ei olla nähty oikeasti niin paljon vielä sinistä. Tietysti tilannehan voi vielä kääntyä päälaelleen, että me voidaan kahdeksan päivää tästä eteenpäin. Me voidaan availla vaan sinistä, mutta musta tuntuu, että mulla on silti vähän niin todennäköisyyksien puolesta voiton puolella, jos me verrataan aikaisempiin vuosiin. Kirjo 3, numero 2. Anna meille tänä jouluna meidän joka joulujen puhukkomme. Ei, sä annat meille sen P2000 valtameren. Joka on kyllä tylsä. Tässä on kyllä, mitä mä voin sanoa tästä. Siinä on sinistä, siinä on mustaa ja se on kulunut aivan hirvittävä skini. Mä en tiedä, kun näitä skinejä laittelen myyntiin, niin joku niitä aina sieltä käy ostamassa. Ja mun on vaan vaikea ymmärtää sitä, että minkälainen ihminen menee ostamaan. Oh, pinkki! What? Minkälainen ihminen menee ostamaan P2000 valtameren? Mut siis mitä ihmettä tää nyt on? Miksi mulla on tullut niin paljon pinkkejä tässä case-kalenterissa? Siis mitä mä oon tehnyt oikein? Tää vaan tiisailee tää peli meille. Tajutteko te, kun tää, että me nähdään näin paljon kaikki eri värejä tästä asevalikoimasta, skinivalikoimasta, on oikeasti ennen kuulumatonta. Ja sit, meillä on vielä kädellisyyttä kultasta. Sen on pakko tulla tässä joulukuussa. Oikeesti, mun niinku joka päivä enemmän vahvistuu se fiilis, että me tullaan avaamaan se mora. Se kultainen itemi, mora tai hanskat, mikä ikinä se onkaan se boksi, mistä se sitten meille mahdollisesti siunautuu. Sieltä tulee pinkin pojan itemi, papuka ja parvi. Ei missään kovin hyvässä kunnossa. Ja jep, field tested. As always, no aina field tested. Tai minimal wear. Ne on joko ne kaksi. Innolla odotan editointivaihetta, kun mä näen, minkä arvoinen toi on. Okei, kirjo 3. Okei, kirjo 3. I'm listening. Okei, not listening anymore. Sitten tulee se SG Atlas. Tääkin on kuosi, mikä voisi olla siinä Bubbies First pyssylelussa, mikä on saatu silloin, kun ollaan oltu 5 tai 6V. Tää on se kuosi, mikä siihen sun muumisen halpaan suunnilleen kahdella sormella
poikki katkaistavaan muovilelupyssyyn. Tämä on se kuosi, mikä siihen lätkästä. Tuleeko teille sama fiilis? Tiedättekö te, mitä mä haen takaa? Nämä siis kaikki nämä mielikuvat ja muut. Musta tulisi täydellinen semmoinen markkinoinnin ammattilainen. Tavallaan mä teenkin sitä jo, kun mä osaan tämmöisiä niin kuin mielikuvia ja kielikuvia täällä väännellä ja käännellä ja maalailla teille semmoista täydellistä niin kuin mielikuvaa siitä, että mitä jotkut asiat tässä pelissä ulkonäöpuolesta muistuttaa. Mutta mitä muistuttaa tämä? Nämä värit ovat minun mielestäni aika semmoisia tunnusomaisia CSGO-värejä. On tommonen tietyn sävyinen, tommonen tumma ja sitten on toi keltainen. Jotenkin tulee heti mieleen CSGO. Ja sitten täällä on tämmönen lumikamo, aave. Et silleen niinku, joo, aika siisti ja hyvä idea. Tietysti kun te menette lumihankeen James Bondissa. Tai itse asiassa mulla tulee mieleen Insertion, koska mä yksi päivä just autuin katsomaan Insertionia joltain televisiokanavalta tuossa ihan lähiviikkoina. Ja siellä oli se yksi kohtaus Insertion elokuvassa, ei Insertion, anteeksi, nyt mä sekoitan sitä tähän CSGO-mappiin, vaan Inception-leffassa. No yhdessä kohtaa semmoisella lumisella vuoristolla tyyli jotkut alpit, ja sitten siellä niillä on päällä totta kai tämmöistä niinku lumikuosia, että niinku on camouflage, naamioitunut, ei erotu sieltä. Ja sitten joku on suunnitellut tähän niinku tämän aaveskinin silleen, että hei, tämä ei erotu sieltä lumihangesta, paitsi että maalataan tuohon ihan hulluna tuommoista kirkasta keltaista, mikä varmasti näkyy kauas. Jokaisen sakelin tarkkuuskivääriin, mikä siellä vahtailee, ja ihmisiä, jotka menee ohi. Okei. Miten mä sain tähän tarina Inceptionista, joka oli hetken aikaa Insertion? Mä en todella tiedä. Mä olen mestari puhumaan täyttä potaskaa. Päivän viimeinen kirja 3 laatikko aukeaa nyt. Ja se antoi meille jo yhden pinkin. Ja okei, se antaa sieltä ne tuplaperetot. Okei, tää on ihan reilua, että sanat mulle myös tämmöset, nimittäin tuplaperetot ventilaattori. Jeps, aika tylsät tuplaperetot. Tuplaperetot ja harva oikeasti hieno skini löytyy tuplaperetolle, musta vähän niinku tuntuu. En tiedä. Okei, avattiinko me oikeasti 2, 4? Joo, me avattiin 6 ja meillä on 4 näitä. Eli 4 Operation Wildfire-boksia ja siis tää boksi. Tää on se boksi, mistä mä en halua sitä kultaista itemiä. Tää on nyt eka ja vika kerta, kun mä avaan tätä laatikkoa tässä joulukuussa. Koska tää tulee Bovie. Mä en tiedä, missä hinnoissa Bovie tänä päivänä liikkuu, mutta tää, this ain't good. Mä en halua Bovieta tästä. Boviet on ihan järkyttäviä moria. Tietysti profitillisesti se on kiva, että mä voisin oikeasti myydä sen heti, koska mä haluan siitä eroa, mutta mä en tykkää Bovieista. Mä en tiedä, mikä siinä on. Kaikilla mahdollisilla VIEV-modelleilla se näyttää hirveältä. Täällä erikoisuutena tää Saints Row Desert Eagle. Jos olette pelannut Saints Rowta, niin tiedätte, mitä mä meinaan. Kumicho. Ja sitten täällä on tietysti Hyper Beast Nova, jota mä toivoisin, että mieluummin saisin näistä kolmesta pinkistä ton Dessun, se olisi tervetullut. Ja tietysti toi AK mieluummin kuin tämä taistelun tähti. Tämäkin on aivan käsittämättömän hirveä M4A4. Kyllä on CSGO case-historiaan mahtunut monta rumaa M4A4-skiniä, jotka on punaisella pohjalla ihan sairasta. Ja päivän ensimmäinen Operation Wildfire-boksi tarjolla vähän Minecraft-teemaa ja sitten samalla jotain käärmeen nahkaa. Tämä näyttää käärmeen nahkalta, joka on lapislatsulilla värjät. Minecraftista tuttu, siis lapislatsuli. Joo. No, se ei lämmitä mieltä. Eiköhän jatketa Operation Wildfire case numero 2 pariin. Ja katsotaan, mitä meille siunautuu tänä 16. päivänä. No sieltähän siunautuu meille Necropos SSG, joka muistuttaa vähän riimua. Siinä on jotain tämän tyylistä, mutta siinä on semmoisena hohtavan oranssina. Tässä on vihreänä. Hyvin hämmentävä skouttiskidi. En tiedä, mikä ton lore on, enkä ole kiinnostunut kyllä ottamaan selvääkään. Joku voi tutkia sitä lorea sitten sieltä Steam Marketplaceista. Mun listausten joukosta, siellä meni se punainen AK ohi. Hei, violetti, Glock 18 Legiona. Tää on oikeesti, tää on clean Glock. Sanotte, mitä sanotte. Tää on clean Glock. Mä tykkään tästä. Erittäin pähe. Mut en tykkää tarpeeksi, että pitäisin sen, mutta mä tykkään siitä, minkä värinen tää on. Ja tosta kaikesta yksityiskohtaisesta, tommosesta vähän niinku kaiverruksesta. Ei huono, se on violetti. Alright, viimeinen Operation Wildfire-boksi, joka siunaa meille. Ole jotain hyvää. Ole nyt jotain hyvää. Tämä on 16. päivä putkeen, kun me avataan. Ja no okei, se on violetti, se on violetti. Triumviraatti. On kyllä yhdistelty vähän tommosta kummallista digital mesh, tommosta kamokuasia, ja sit siinä päällä on joku tommonen Bubbies First muistiinpanokirja, päiväkirjan kannet. En mä tiedä. Nää on mielikuvien mestari. Näettekö te tän? En tiedä. Kommentoi alas, jos näet, mitä mä meinaan teille. Okei, mut se on liila. Hei, oikeesti, todella kova. Me ollaan saatu, mitä? 3 liilaa ja 1 pinkki, taas 11 boksista. Meillä on lähes poikkeusta joka päivä ollut jotain liilaa ja pinkkiä. Ja joo, ei ne liilat ole ollut arvokkaita, mutta ne on liiloja kuitenkin. Okei, toissa päivänä taisi olla täysin sininen päivä, silloin kun mä luotin vähän liikaa snakebitea. Kuten huomaatte, tänään me ei avata snakebitea. Mikä fiilis?
Missataanko me jotain? En tiedä. Lähdetään avaamaan Bravo-laatikkoa. Näitä on vielä muutama jäljellä. Ja me saatiin eilen täältä Mac-10, joka hinnallaan yllätti meidät. Ei enää jaaritella yhtään, vaan katsotaan, kun se Fire Serpent tulee nyt. Nyt se tulee se Fire Serpent. No ei se tuu sieltä. Se tulee Gesari. Sieltä tulee Gesari Demeter. Ei ollakaan. Me ollaan yksi Demeteri saatu. Oi jehna. Ei tullut vieläkään niitä limpapuita, mitä mä pelkäsin eilen saavani. Eikä tullut tänäänkään. Melkosta. No, siinä oli tämän päivän Bravo-laatikko opening. Kiitos todella paljon, että katsoitte tämän päivän case-kalenterin. Se, mitä näistä skinestä tänään tuli, lukee ruudulla nyt. Ja huomenna on sitten 17. päivä. Mitähän me mahdetaan 17. päivänä saada ja avata? Pitäisikö meidän avata huomenna, kuulkaas? No pitäis. Mä oon jo hakenutkin sitä täältä. Mulla on täällä näitä Operation Broken Fang-bokseja vaikka kuin monta. Niin avataan vaikka huomenna 10 näitä. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Eikö siinä. Jättäkää videolle ihmeessä se yläpökkö, jos viihdyitte. Ja nähdään taas huomenna. Se on. Moro.